sitten tarkoitus lähteä kipittelemään Steelfaria kohti kaikki siellä kommoja. Muun muassa katsoa niitä. Mitäpä tässä loputtomiin päin. Kuvataan näitä silleen samalla, kun minä kävelen, niin sitten ei ole vaan sellaista tylsää seinän tuijotusta katsojien kannalta, vaan siinä on niinku vähän jotain actioniakin ja maisemat vaihtuu. Tulee samalla teille Tampereen eri maisemat tutuksi. Tampereella on kuitenkin näteihin maisemia. Niin, onhan se ihan kiva niitäkin tallentaa, koska ne tuppaa olemaan aika muuttuvat maisemat. Että kyllähän tää Sorin aukion alue on muuttunut paljon tässä, vaikka minun elin
aikani aikana, saatika nyt sitten 100 tai 200 vuoden aikana. Myös tämmöinen vlogkaaminen on hauska tapa myös. Samalla antaa kiukkuille vähän lisää rasitusta, kun he pyyttää. Samalla kun kävelee, niin onhan tuo raskaampaa. Sitten dokumentoida tämmöinen muuttuvia maisemia. Niin mikä siinä, että monta kärppää samalla läpsäyksellä. Joo. Jaa, tässä on fan radio. Fan ja san radio. Katajunut aikaisemmin, että niitä Virma kulju on tossa. Tai nyt tuntuu, että aikaisemmin ollut eri kohdasta. Ei ollut noin näkyvästi tossa. Tai sitten muistini pätki. Se kenellä tahansa välillä pätki. Uhka rohkeasti vetä sen tässä puoliin väliin punaisia vasten. Seuraavassa ei ihan viitti, kun tuossa tulleekin bussi. En ole ihan niin iso, että kanssani voittaisi bussi, niin jos bussi tulee kylke. Siinä saattaa käydä apinalle vähän jännästi, jos alkaa matsia bussin kanssa liikaa. Joo. Mutta niin, tää on taas jo venynyt tosi pitkäksi tää video, mutta ei se haittaa. Onhan niitä kaiken on Emily Tart ja muitakin, jotka hälisee ja välisee. Niitä näitä tai pottukoui kouraksia ja teikku imagineja, niin kyllä sitä mahtuu YouTube-maailmaan aina yksi hölpöttävä tyhjäpäinen apina myös. Itse olen aina suhtautunut tähän miksi sitä sanot? No siis tähän YouTubeen ja muuhun, niin sellaisena tietynlaisena kansalaisjournalismina ja sellaisena niinku yksittäisten ihmisten mahdollisuutena tehdä erittäin helposti sellaista, esimerkiksi aikaisemmin sanottiin niin kuin network television tai local network television, eli just tuoda omia kokemuksia ja näkemyksiä esille niin kuin lähellä ja kauempana oleville yleisöille, niin tämä on ihan oiva tapa tähän minun mielestä, ja tältä pohjalta minä olen niin kuin aina suhtautunut tähän minun vloggaamiseen ja YouTubeattamiseen sellaisena omanlaisensa hömpän tuotantona. Eli sanoisinko, että tuotantoarvot ovat lähempänä Spede Productionsia ja muun tiiviitä kuin mitään sellaista, mikä nykyään kai olisi se, miten pitäisi asiat tehdä. Että tehdään kauhean fiinisti ja hienosti ja jälkieditoidusti ja käsitellysti ja mahdollisimman ammattimaisen näköiseksi, mutta se ei niin kuin ole koskaan ollut se juttu itelle, edes silloin kun on esim. Opiskeluaikoina tehty ihan TV-kamerakalustolla ja sellaisilla kaikki muussa TV-tä ja höpöttelyitä, mitä on näkynyt sitten esim. Missään Tampere TV-läkin. Mutta eipä tässä. Pian vielä onkin jo Steelparilla ja sen verran paljon vilinää tässä, että joutuu katselemaan enemmän eteensä kuin vähän niinku naamansa edessä olevalle ruudulle, niin lopettelen näille näppäimille ja erittäin hyvät viikot vaan teillekin. Pitäkää ei sinne sellaisena apinana kuin olette, ja terkkoja kaikille.